Mä sain noin pyykit nyt kuivuun tossa, niin pyykit kuivuun, niin ajattelin sitten, että mä laitan sapuskaa ja mä oon kattonut tässä Tommy ja Jerry, Tommy and Jerry klassikko cartoon piirrettyä tossa. Nyt ei kestänyt, se kestää 29 minuuttia ja mä oon jo 28 minuuttia kattonut, kun mä sain pyykit kuivuun tänne. Pyykit on kuivumassa siinä. Puhdasta pyykkiä saadaan siitä, niin sitten mä ajattelin, että mä rupean sapuskaa laittamaan tässä sitten. Vois sitä jotain syödäkin tänään vielä. Eikä pelkkää puuroa, niin tämmöstä. Täällä tulee kasviksia. Ne on kohta täältä tulossa valmiiksi, noi kasvikset. Sitten täältä otetaan tämä kattila tohon. Sitten tarvitaan täältä tämä. Että saadaan vettä. Noin. Vettä saadaan siitä. Siitä saadaan vettä kohta tulemaan siitä. Mikä sieltä lähti? Mikä se sieltä lähti tippumaan? 10 senttiä tipahti siitä. 10 senttiä. Mennään kattoon tänne, kun täällä kohta nää tuleekin jo täällä. Nää kasvikset. Täällä on vähän perunaakin joukossa tässä kasvispussissa. Oli perunaa tässä Lidlin kasvispussissa tällaisessa. Sitten. Niin kohta saadaan tänne sitten. Kohta mä ajattelin vähän riisiäkin laittaa. Ehkä riisiä laittaa. Kun vedenkeitin kohta kiehahtaa kuuma vesi tonne, niin saadaan sitten maistuva. Laitoin vähän chili. Laitoin tähän aika runsaasti täältä jääkaapista. Tätä. Veljet, kyläkaupan chili. Sitä mä laitoin aika runsaasti siihen ja sellaista. Nää tulee tästä mukavasti, nämä kasvikset. Noin, ne kiehahtaa siinä mukavasti. Ne tulee siinä mukavasti ja sitten kohta saadaan tämälle kattila päälle, kun tulee riisiä. Eiköhän sillä saada maistuva sapuska tänään, kun saadaan tästä kohta. Tämä tästä kohta kiehahtaisi vesi sieltä sitten. Niin saadaan sitten maistuvaa sapuskaa tälle päivälle. Ja aurinko vielä täällä paistelee, toi aurinko aika lailla se sieltä paistaa, toi aurinko tuolta tulemaan, toi aurinko paistaa sieltä aika lailla se sieltä paistaa. Mut joo. Kaapista riisiä. Angle Ben's Reese, noin. Käännetään luukku auki. Ja sitten tähän näin, että kohta sitten Angle Ben's Reese. Noin. Nyt sitten täältä kuuma vesi. Noin. Loput vedet tänne. On kuumaa, se oikein höyryää, kun se on kuumaa vettä, niin se oikein höyryää. Sitä mennään taas tänne levylle. Näette tosta. Eikö näin päin. Pöng, kutosella on toi. Sitten. Eiköhän siinä ole riisiä, 10 minuuttia riisit. Noin. Minkälainen kauha täältä, tällainen kauha tähän. Noin. Sitten sinne vähän. Suoloo, noin. Eiköhän siitä saada sitten riisit tulemaan siitä sitten.
maistuisi varmaan sullekin. Mut joo, mä jään tänne laittaa ruokaa ja tehkää te mitä touhuatte ja eiköhän tästä saada maistuva sapuska sitten tälle, tälle illalle sitten. Vähän riisiä. Ja tämmöstä, niin eiköhän se 10 minuutissa tuu riisit valmiiksi sitten. Sitten ja ruvetaan kattoon sitten samalla näitten kohtaloa täällä, että nämä kohta alkaa olemaan täällä nämä. Nämä täältä sitten kohta riisin kanssa sitten syöntäväksi. Pitää katsoa, teekö mä sen sillä, että kun riisit on valmiita, niin heitänkö mä riisit sitten tänne suoraan tähän kattilaan vai laitanko mä erikseen lautaselle sitten tästä riisiä ja tätä kasviksia. Mut jää nähtäväksi nyt, nää ui aika lailla nyt siinä vähän, kun mä laitoin vähän luikahti vähän sitä öljyä tänne, niin nää on vähän öljyiset, kun vähän luikahti sitä öljyä, aika runsaasti chiliöljyä, mutta ei kai se nyt niin nokonuukaan ole. Mut sellaista. Eiköhän tästä saada maistuva sapuska ja näillä kohti iltaa kohti sitten. Kello hiipii puoli, mitä se kello nyt onkaan sitten, että kello hiipii ton verran sitten, mutta ei se mitään. Näihin illan tunnelmiin ja näihin kiehumispisteisiin täältä luikautetaan teille, että kyllähän tästä maistuva sapuska saadaan aikaiseksi sitten. Että kyllä sitä pitää välillä jotain syödäkin. Ei sitä voi aamupuuron matkassa mennä. Mut joo. Ei tässä oikeastaan sen kummempaa, niin maistuis varmaan sullekin ja mä jään tänne laittaa ruokaa ja touhuttakaa te mitä touhuatte ja oikein mukavaa. Noniin, sinnekin lähti vettä sitten oikein runsaasti. Taisi tippua tonne, pitsin tonne väliin, taisi luikahtaa vettä piruun. Nyt täytyy varovasti sekoittaa. Niin, nyt se alkaa kiehumaan, niin 10 minuutissa riisit on valmiita. Ei muuta kuin oikein mukavaa lauantai loppuiltaa teille kaikille ja koittakaa jaksaa ja pärjäilkää. Tällässä sapuskaa meikäden laittelee täällä nyt. Ei muuta kuin näihin mukaviin tunnelmiin. Sapuskan merkeissä täältä tähän. Taisi maistua sullekin. Kylä pöhisee. Annetaan tuuletin päälle, niin eiköhän sillä pärjätä. Voidaan käyttää tuuletinta tässä välissä. Mä käytän tuuletinta kohta. Mutta näihin kuviin ja näihin herkullisiin tunnelmiin maistus varmaan sullekin. Ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.